sitten oli just semmonen. Mitä herkkuja oli? Nyt muuten vapahtaa uuden. Vielä kerran. Vielä kerran pojat. Joo. Olisiko vielä kerran pojat? Vittu, siinä olisi ollut se demo. Älä, ei. Valo! Oho! Oho! Oi vittu, että lähti! Syötty. Olisiko voin olla parempi? Olis se vähän voin olla parempi. To start really tapping into that, like, really playing good. Vaan suora. Se oli aika lähellä. Jep. Ihan hyvä, mid on. Mid. Joo, tulee. Eau. Oh jee. Miks sä vilkit sen tuon ekaa kujaa? Thanks sulle. Ohjaa ihan pikkunen. Lainen kosketus oli kyllä. Outside a free save. Mulla on tila. Jos sulla tilaa, mä raivaan jos tarvii. Toinen tuli flipillä, mä en nähnyt sitä. Helvetin hyvä, tulee vasta. Bang. Hei, hyvä. Koitan lattia pinch. Pinch, sulla on tilaa, sulla on tilaa. Okei. Okay. Yes! Where's my subscribers? Ihan hitaan pliini, jos sä saat siitä vaan jotain tehtyä vielä. 1v1, pomppu dribble. Semi as well, semi as well. Bang! Signet taas, and... Tulee aika korkea kova. Ihan vitun bängi, ihan vitun kova bängi. Like best of 7. 3-1 bang! Ykako. Ykako. Oikeesti, ihan vitun nopea pelaus. Ole jo. Tuo oli... Sentikö se? Pelaan diagonalettia siitä oikein. Retard flick, vittu! Sorry. Bang. Mitä vittua tapahtuu? Eh.